No niin, herra Pari. Ai! Hyvä kaksivuotispäivää. Lartsuki täällä pyörii, hyörii. Sitten kumpi sen avaa? Sitten ei voi avata. Voivas. Ei se sano. Varovasti. Näytäpä niin. Ai! Oi, kun on hienoja. Ja mitä ne oli, mitkä se pyörii? Ai! Kultalehti. Kyllä tätä voi ottaa pikkasen tuota auki ja sitten mä saan sen painettua sille. Annas, kun mä näytän. Mitäs tuota? Otetaan tuolta. Tää tarvis vähän kynsiltä. Meistä tai jotain. No niin. Oi, nyt se poksahtaa oikeesti. Sä siivot. Ei poksa. Mennä ulos, jos se roiskuu. Osu mua. Noin. Tänä tehdään jopa lasten niin limulta. Oh! Sitten sä lähdet tuota katsoa sitä. Ei! Noniin, sitten. Tuota pohjasta kiinni, soi. Noniin, hyvää kaksivuotispäivää. Ei, nää soi. No. Hyvä. Niin, no. Aika makeeta. Olisiko kultaista? Katso, mennä ulos. Mennä. Mennä. Kipikapi. Hiipihopi. Kipikapi. Niin oli. Kato. Joo. Nyt pitää ottaa kamerakin. Ah!